Erittäin hyvää päivää kaikille. Eli että joulukuun alkupuolta tämä päivä olisi tarkoitus viettää Latvalintujahdin merkissä. Lähdetään kiertelemään soiden, hakkuuaukkojen ja koivikoiden reuna-alueita ja toivotaan, että löydettäisiin joku teeri sieltä hollille. Mutta pidemmittä puheitta, laitetaan pyssyt ja muuttorompeet valmiiksi ja käydään sillä välin kahtomassa viime jahtireissun parhaita paloja. Kilometrin verran suurin piirtein hiihetty ja huomattiin tuolla 300 metrin päässä musta tuolla latvassa ja käydään kahtomassa vähän lähempää, että onko se mehto vai teeri. Teeri, niin mennään tämmönen 100 metriä lähemmäksi ja ruvetaan kiikaroimaan, mikä se on siellä. Jatketaan tästä. Mehtohan se istuu puussa. Pärjäänä. Ei pitäisi saa amppua. Ei muuta kuin... eteenpäin. Joo, tosiaan lähdettiin hiihtelemään sen jälkeen eteenpäin ja huomattiin, että siellähän istuu toinen mehto vielä puussa. Ja niistä ei se enempää välitetty, kun tosiaan Suomussalmella ei enää joulukuussa mehtäisi metästään ja tosiaan hiihdettiin puoli kilometriä eteenpäin ja huomattiin taas kaksi mustaa täppälää siellä latvossa ja ruvettiin kiikaroimaan, että mitä ne siellä on ja nehän osoittautu taas metoksi ja no ei siinä mitään, jatkettiin taas matkaa ja teerikin lenteli yli, mutta ne ei jäänyt ampumahollille ollenkaan sinä päivänä. Alkoi jo ilta tulla ja hämärrettykin ja lumisaakin alkoi siinä ja tosiaan alettiin lähestyä auttaa, niin huomattiin, että tuolla alkaa 4 mustaa täppälää erottua latvossa, niin ruvettiin kahtelemaan, että joko ne nyt on sitten eri. Käy vähän kahtomassa, minkälainen tilanne se on.
vieressä oli teeri tuossa nousin. Onko se ennen? Elikkä se oli semmonen päivä, elikkä 8 eri mehtoa tosiaan nähtiin sinä päivänä Latvassa ja se on ainakin henkilökohtaisesti melko harvinaista herkkua. Mutta palataan tähän päivään ja lähdetään hiihtelemään ja ruvetaan ehtimään, jos me joku teeri löydettäisi tällekin päivälle. Ei muuta kuin menoksi. Dodi, 2-3 kilometriä hiihty tähän mennessä ja suhteellisen hiljasta ollut tähän asti. Tuossa oli äsken tuoret näätäjäljet, ei ollut yhtään lunta päällä ja tosiaan yöllä sateli lunta, niin tietää, että ne ei voi vanhat olla. Ja sitten just tuossa äskettäin niin semmonen 50 teertä lenti tuonne metän yli selän taakse ja tiedän, että siellä on hakkuu aukkea ja lähdetään lähestymään pikkuhiljaa niitä kohti. Tosiaan plussan puolella keli, niin tosi raskas hiihto, kun jääpi tuo lumi tuohon suksiin kiinni. Niin jätetään tähän suksit ja kaikki ylimääräiset vermet, niin jätetään videokamera vaan matkaan ja pyssy, niin lähetään kulkeutumaan. No niin, löytyi vihdoin viimein nuo teerit tuosta, niin 150 metriä matkaa näkyy tuommoisessa haavassa istuvan ja kovaa tuuli, että sitä pitää pikkusen odotella, että tyynttyy. Tyyntty vähän sen ja hyvä rako on tuossa semmonen puitteen välistä pystyy ampumaan, niin ruvetaan kahtamaan, millaista päästään ampumaan. Elähän mitään, sehän osui. Oli vaan huojentava laukkas, kun viimeiset 5 teertä, mitä tässä viime viikolla ampuin, niin kaikki meni ohi, niin piti käydä ampumaralla välillä. Ja 5 senttiä se meni vasemmalta ohi, niin sitä siirin, niin hetihän tuo näki osuva. Ja nyt on tämä kausi pelastettu ja mahtanut tämä syksyn osalta, niin teeret ammuttu, niin jatketaan sitten tammikuussa teeremmehty. Käy vähän kahtomassa, löytyykö se teertä tuosta puusta. Niin. Tuommoinen haapa oli ja akkateeri näytti tällä kertaa olevan valitettavasti, mutta ei ollut muitakaan tarjolla. Niin. Jatketaan tästä.
tässä pikkuhiljaa hakemaan sukset tuosta 100 metrin päästä. Ja keli tosiaan plussan puolella, niin raskas hiihtä, niin melkein kävelemällä päässyt nopeammin. Niin. No ei siinä sen kummempaa, niin jos tykkäsit videosta, niin vanhan peukku ylöspäin ja kommentoi videoa ja tilaa, jos et ole vielä tilannut kanavaa. Niin. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!